tilaisuuteen. Peli numero 1 iskuvolle Hurrikaani, kuten arvattiin, kaksi erittäin hyvässä nousuvideossa olevaa joukkuetta ja kova taistelu. En tiedä, oliko Suomen ennätysyleisö 1360 tällä vuonna lentopallossa, mutta ei varmaan 1360. Miten sinä sali rotikaan niin paljon? Sinne sopii 1600. Niin kaiken kaikkiaan varmaan ei kukaan enää kyseenalaista tosiaan Pyylikille siirtoa tällä vaiheella, mutta annetaan puheenvuoro ottelu taistelupareille, eli päävalmentaja Hurrikaani Ville Kakko. Joo, tosiaan ensimmäinen ottelu on takana ja tappio siitä tuli. Suunnataan nopeasti katseet seuraavaan peliin, koska tätä ei ole enää murehti, sarja jatkuu ja ei ollut parasta Hurrikaania tänään, jouduttiin vähän antamaan sit vähän materiaalitasoitustakin siitä, että jouduttiin Dusa, mutta pienen pohjajutun takia pois ja sitä kautta ehkä vähän loppu se muukin pelaaminen. Joukkueen kokematon playoff-peleihin ja se pallo kerrallaan ja joka pallo loppuun asti pelaaminen ajoittain unohtui ja niin isku repi aina sen riittävän eroon ja sai sitä kautta tietysti itseluottamusta ja lisää virtaa siihen pelaamiseen ja meillä oikeastaan asiat meni sitten toista päin. Eli vähän luovutettiin liian aikaisin, vaikka tiedetäänkin, että hyvä joukkue vastassa, niin luovuttamalla sitä ei ainakaan voiteta. Mutta me laitetaan uutta matoa koukkuun ja toivotetaan ensi keskiviikkoon isku tervetulleeksi Loimalle ja lähdetään toivon mukaan parantamaan omaa peliä. Se on niin kuin se lähtökohta. Vastustaja oli hyvä, mutta me oltiin tänään ei ollenkaan sillä tasolla, mitä on oltu viime aikoina omassa pelissä. Kiitoksia. Pasi Rautio iskuvalle. No joo, kyllä se semmoinen aloitus oli siinä, että pari erää niin aika kankeata pelaamista meiltä, että ei millään mennyt lähteä käyntiin. Ja pikkasen parani sitten kolmanteen erään ja tietty sitten, kun Tusarmi lähti pois, niin se helpotti sitten sitä pelaamista. Mutta tyytyväinen tietenkin voittoon ja kuitenkin säilytettiin maltti tuossa noin. Ei lähdetty sen tokaira heikon pelaamiseen myötä mihinkään katastrofeihin, että pojat rauhoittu kopissa ja alkoi sitten tekee ihan omia normaalisuorituksia. Hurrikaani oli totutun vaarallinen, niin kuin otettiin ja pelasi hyviä aluja. Et varmaan seuraavaan peliin niin pitää vielä isompia syöttejä niin keksiä.